Siellä oli sitten tarkat sarjapisteet siinä kohdassa menossa ja, ja kovat panokset. Niin. Nopidrift oli mennyt konkurssiin sen kauden aikana. Ah, okei. Okay. Mutta siellä samat henkilöt, ketkä oli, oli sen Nopidriftin diilin takana, niin se neuvoteltiin. Se sarjan pääpalkinto niin, että indikaar, eli amerikkalaisten formulasarja, alkoi. Floridasta St. Petersburgin katuradalta. Ja siellä oli väliaikasouna, oli drifting-näytös. Eli se saattoi olla sa pari ihmistä. Satoja tuhansia ihmisiä katsomossa ja Floridan parhaat driftikuljettajat ajamassa. Ja, ja sinne sitten Tertekin autolla, laina-autolla pääs sarjan voittaja tekemään nimeänsä sinne isoon maailmaan. Joo. Kyllä. Ja sittenhän tämä, tässähän nyt oli sitten, että jälkikäteenkin mentiin. Eli alkujaan, en nyt muista, oliko osakilpailun voitto, mutta joka tapauksessa Juha Rintanen alkujaan tiputti Janne Leinosen. Oliko Juha ja Janne finaalissa vai tapahtui niin mä en muista, se? ennen oliko se finaaleita, finaaleita vai... mutta ensimmäinen raamahan oli se, että Hokkanen tiputti itse itsensä Leinosta vastaan. Muistaakseni se oli Leinosta vastaan sillä, että hän suoristui Entryn jälkeen. Eli Hokkasel mestaruushaaveet meni siihen. Ja muistaakseni kilpailuun tultiin peräti niin, että oliko Hokkanen ykkösenä vai kakkosena pisteissä. Eli, eli hän oli niin kuin varsin korkea suosikki voittamaan sen sarjamestaruuden, jos olisi voittanut tai ollut korkealla Alastaron kilpailussa. Mutta hän, Ajo itse itsensä ulos siitä mestaruustaistosta silloin top 16 tai top 8 vaiheessa. Joo, joo, just näin, just näin. Ja sitten, sitten se, olisiko se nyt ollut finaali, mutta joka tapauksessa Juha Rintanen ja Janne Leinonen ajoivat keskenään. Ja panoksena oli käytännössä se, että se kumpi tämän parin voittaa, on sarja ykkönen. Kyllä. Ja alkujaan se nähtiin näin, että Juha Rintanen ajoi paremmin mutta sitten tuli protesti. Sitten tuli protesti. Janne Leinonen tiimissä kanssa teki protesti, että Juha Rintasella kävi rengasradan ulkopuolella ja se nimenomaan kun aikaisemmin jaksas puhuttiin, että siihen aikaan sääntö oli hyvin selkeä. Yksi rengas ulos, niin se oli nolla. Kyllä, ja se oli tehty erityisesti alastaroa silmällä pitäen, koska alastaron pohjavesialue ja tiedetään, että siellä on, on haasteita sen suhteen, että jos ne suoja-alueet ja nurmikot menee rullalle, niin, niin siitä on muutakin kuin harmitusta sitten radanomistajalle, eli, eli tota, se, oli, se oli nolla, nolla oli nolla heti, jos mentiin radan ulkopuolelle, ja uskoisin, että se oli yksi syy, miksi siellä saatiin ajaa edes vastakarvaa, oli se, että sanottiin, että me rankastaa sitten ulos ajosta kuljettajia oikein. Kyllä, kyllä se sitten jossain kamerakuvassa näkyy, että Juha Rintasella, Appari Takarengas, sen näki sen semmoisessa tarkasta kaukaa otettuna, semmoinen perunakuvalaatuinen, mutta näki sen, että se niiässä takapa. Kyllä. Se oli stressaava tilanne tuomaristolle. Se oli ensimmäinen kerta, kun oli iso protesti. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun ratkaistiin sarjamestaruutta ja protestin kautta. Niin se oli, se oli semmoinen... Ää, Omalla tavallaan harmillinen tilanne, että se ei ratkennut orgaanisesti, mutta järjestelmä tuli testattua. Eli tuomaristo myönsi, että emme tätä nähneet ja, ja sitten päätös korjattiin. Joo, ja siellä, on, siellä on, nyt taas tullaan niihin moottorirata-ongelmiin tavallaan, että olisiko tuomaristo ollut siellä tornissa? Me oltiin tornissa ja sehän jää silloin kun tullaan sitä tornia kohti, niin se tapahtuma on jäänyt niin kuin, etuauton peittämäksi. Niin se sieltä, oli vielä joo siinä edes... seuratessa. Niin, muistaakseni se oli seuratessa joo. Joo, tämmö no, joo mutta ei niin vei. Mutta siitä sitten päästiin siihen, että sarjavoittaja oli sitten Janne Leinonen. Kyllä. Koska tämä todettiin, että Juha Rintasella kävi rengasulkona, niin ei siinä, ei kahta sanaa. Kyllä. Siinä oli lähellä Juha Rintasella sarjavoittoja mutta ei, ei tullut. Ja